No niin, metsästely tuli just haanpään. Iida, menit tällä hetkellä kolmanneksi. Mikä fiilis kisasta? No, ei nyt mitenkään ihan parhaiten mennyt. Vähän tuli muutamia sellaisia pienempiä virheitä, mutta ei mitään ihan hirveän isoa. Mutta vähän sellaista, ei ollut niin kauhean sujuvaa suunnistusta. Ootko kuinka paljon nyt suppamaastossa suunnistellut tässä keväällä? Tai? No, muutaman kerran, mutta ei nyt ihan hirveästi suppamaastosta kokemusta. Mitä ajattelet, että miten teidän sarjassa käy? Siellä on vähän vielä tulossa porukkaa. No kyllä mä uskon, että sieltä tulee takaa joku, kun kaikki kovat lähtee lopussa. Ja mä otan loppuun vielä tämmöiset nopeet. Mäki vai monttu? Mäki. Kartta vai kompassi? Kartta. Jätski vai makkara? Jätski. Kiitos, jäädään jännään, että miten tuloksissa käy.